morjesta vaan kaikille. Tänään me pelataan Project Playtimea. Te varmaan muistatte sen Poppy Playtime-videon. Me oltiin pelattu Chapter 1 ja Chapter 2, mutta nytten niiltä pelintekijöiltä on tullut uusi peli, Project Playtime. Tätä pystyy pelata kavereiden kanssa, tämä on ilmoinen peli. Ja mä otan niin olla, että me päästään pelaamaan tätä joku kerta tubettajien kanssa. Jättäkää likeä, jos haluatte nähdä tätä joskus, me pelataan tubettajien kanssa. Tämä on semmoinen peli, että me varmaan päästään. Joten me lähdettiin tässä jaksossa pelaamaan Röpösen kanssa, joten nauttikaa tästä videosta, tästä tulee ihan sairaan syysti. Voi jännittää, tää oli ihan tärkeä hyvä video. Ottakaa kuulokkeet päähän ja hyvä asento, ja nauttikaa tästä videosta, let's go. P.S. Kato tää video loppuun asti, koska sä tuut näkemään, miten mua trollattiin. Ja tää ei ollut ihan vähän se, vaan aika paljon. Noniin. Nyt lähti mulla tää peli taas alusta. Kun on Among Us-puvut. Huggy Wuggy. On pieni lelu. Mistä se tupsahti? Oi miten söpö. Aika hauskat nämä puvut. Joo! Pieni jumpscare. Tapa sen, kun se lisääntyy. Tapa! Uff. Siitä tuli kunnolla verta. Sysyisi kaveri nopee. Juoskaa nyt. Äkkiä nyt. Ei päässyt Huggy Wuggy tuonne. Wow, siisti paikka. On! Sieltä tuli mommy. Kaveri kerkes just junaa. Siellä takana joku lelulaatikko. Oliko sieltä Poppy? Tuo ei kyllä mahu. Varmaan muuta. Ihanat nää Among Us-puvut. Aina tässä voi skippaa tätä tutoriaalia. Ei pysty. Oh my god! Sinne meni! Sellainen oli se. Mikä? Project Playtime. Mä katson intro. Aa. Now, first things first. Okay. As for your... agreement. Anything you do, hear, see, etc. is strictly privileged. You're never to share any of your experience here with anyone. In okay. any instance, for any reason. You need to collect toy parts to make a giant toy. Get that giant toy on the train, then leave. Elikkä meidän pitää siis nyt rakentaa joku tosi iso lelu, kerätä noita lelunosia, ja oho, tässä on aika hieno ray tracing. Näköjään heijastuksia. Laitan noi grafiikat ihan täysille. Hei, kato, mommy siellä. Elikkä nyt meidän pitää rakentaa. Eli me tarvitaan kaikki noi osat, mitkä on tossa ylhäällä. Collect toy parts, find puzzle pillar. Täällä on limuu täällä. Onks se tässä näin? In this one, the buttons are gonna light up randomly. Okay. If a button lights up, hit it immediately. Käsi sinne niin, ja tässä aletaan tekee tehtävää. Great. One down. Yes. Mahtavaa. Elikkä yksi tehty. Eli tässä pystyy pelaamaan kolmannestakin persoonasta, jos haluaa. Aika hauska. Täällä on lisää tehtäviä. In this one, the piano will play a sequence of notes. And you just have to play them back. Selvä. Oh, paino. Joulubiisi. Yes. Se oli tosi helppo sit tällä näköjään viimeinen. Okay. These buttons are all gonna flash randomly to generate a code. At the end, it'll settle on a code which will flash 3 times in a row. Those are the buttons you wanna hit. To complete the puzzle, you'll need to put in 2 of these codes. Oh my god, mitä ihmettä? Ei, mä en tiedä, oliks siinä kaikki oikein, menikö? Oh. Muistankohan mä näen?
Ei. Okei, tää nyt niin paha ollutkaan sittenkään. Good. Yes. There's the toy part. There's always a deposit somewhere nearby. Just find it and toss the toy part in there. Saatiin toi lelu. Viedä se sinne koneeseen. Hold ja on. Sinne meni. Something's not right. See that door with the big orange handle? You should shut that. Quickly! Mikä toi ääni on? Oh. Niin ton takia. Hagiwagi meni siellä. Ihan hyvä, että laitettiin ovi kiinni. That was close. Yeah, be careful. Those doors don't hold shut for long either. Moving on. Okei, hyvä tietää. Onks tänne mitään tarvetta mennä? On. Saanko mä mennä minnekään muualle? Täällä on nekin roskia. Joo. Okei, ei. Mä en tykkää tästä yhtään. Selvä. Grapple across this pit here. The hooks take a few seconds to recharge. All right. Here's the machine. This is where all the toy parts you've collected have been going. Now you've got enough for the whole toy. Grab the handles on that pipe there and begin pulling. See, our engineers set up this cool piping system that'll suction the toy straight from this machine right onto the train. Selvä. You'll have to do this every time you finish making a toy. Selvä, saadaanko sitä alemmas millään? Uh-oh. Okay, stop. You see that locker behind you? Get inside. Now. Uh-oh. You might want to hold your breath so he doesn't hear you. Okei, me päästiin onneksi justiinsa tonne piiloon kaassa kaappiin kaappiin. Miten se... Oh, yeah. Sorry about that. One thing I neglected to mention. The reason we need people like you to get these parts is because these extraction sites aren't exactly secure. Sharon, I need you to start looking for a new resource extraction guy. Johnny? Maggie? Those two are still alive? Both right. Okay. Lucky for you, buddy. With their help, the three of you can survive down there just fine. Okei, hyvä. I'll send Bill. Me tiputtiin ainakin tällaiseen paikkaan. Meidän pitää niinku noi Hagiwagit, noi pienien kokoisemmat, niin... That's one less pension to worry about. Koittaa saada takas tonne putkeen. Don't let these toys reach you can help it. Just smack them away and... Oh, just a fair warning. These guys get more agitated the longer you're here. Fall down here three times and you're dead. Tätä jo liikaa. Okay, Bill, pulling you out now. Mä pääsin pois. Ei, tää tutoriali on kyllä aikamoinen. You know what? Why don't you go save Johnny? I think he's earned it. Find an open hole, shoot your hand down and drag him up. Koetaan saada se Johnny sieltä. Koetaan revaa toi kaveri. Koetaan nostaa se tuolta alhaalle. Okay. Jees, saatiin se pois. Pipe into place and get out. No niin, hyvä. Elikkä tässä näyttää tätä tutoriaalia, miten saada noi kaverit revattua. Elikkä jos meillä monsteri justiin saa mennä tänne alas, niin... Ai vitsi, se on paha. Onneksi tänne pääsee piiloon. Oh, vitsi, mä oikein säikäihin siitä äskeisestä. Koetaan jatkaa tätä duunia. No time to lose. The piping system set the toy to the train. Last thing is to get back on the train and leave. Tästä, okei. Okay. Eli meidän pitää mahdollisimman nopeasti päästä junaan. Apua! Tää on ihan liian jännittävää. Missä juna? No train! Put your hand on that panel there with the train symbol on it. Okay. I'll call a train to your location. Kyllä se juna tulee mahdollisimman nopeasti. Apua! Tää on kyllä oikeesti tosi jännittävä peli. Mä voin kuvitella, mitä tästä tulee repönkaan. Sieltä se juna tulee. Noniin, siinä se meidän juna on. Päästäänkin sisään, totta sitä hirviä ei enää tuu tänne. Oh my god, joo, avaudu. Jes, well, päästiin sisälle. I'd say that about concludes your training. Remember. Get up. Get up. They are trying to build more toys. Ooh. More like you. It has to be stopped. Are you ready? Oh my god, mä Hagiwagi. Okei, mä en pysty tuhoa tällä hetkellä tota. You will see the location of every puzzle pillar. Protect them. Kill everyone in sight. Catch them. Follow their prints. Mä saan sut kiinni.
söin se. Mä voin laittaa sen tonne. Selvä. Mä menin sekasin. Sentry Huggy. Ja mä voin laittaa tän vaikka tohon noin. Tähän näin. Näin. They've collected part of a toy. They cannot be allowed to deliver it. Selvä. Ja mä voin laittaa tänne toisenkin Huggin. Se laittoi se oven kiinni. Mä sanoin sulle, että kyllä saas kiinni. Eli mä kuulen niitten hengityksen. Eli toi ovi nyt meni auki, mä pääsen nyt sen luo. Eli se on täällä. Mä saan sut täältä. Come on! Sai sen! Put them into the ground. No niin, laitetaan se tänne näin. You will learn to sabotage their progress. For good. Their puzzles have been broken. No niin. Use the breakers to reset them. Guard these. Hyvä. Elikkä mun pitää nyt joo. Mennään Put tänne näin. Into the ground. Eli panetaan shiftiin. Se ei tehnyt mitään. Okei, koetaan saada tää kaveri. Tää ei toimi tää left attack. Tää on glitchantunut tää peli. Me pystyt tappaa tota. Tää on jostain syystä glitchas. Itse repetään vähän vaikeet kuvaa tätä videoa, kun sä et tiedä mitä hittoa pitää tehdä. Te pelaat säkin siellä sitä tutoriaalia. Joo, mulla lakas kans siihen, mä päässy siitä eteenpäin. Haluaisi mitään aina shiftaa? Ei, mulla ei toiminut. Se meni vaan läpi siitä hahmosta jotenkin. Aa, mullakin meni. Sit sun pitää samaan lyö. Oli sitten pelissä bugi tai oltiin todella hölmöä, ettei tajuttu miten tästä pelissä edetään eteenpäin. Mut mennään siihen kunnun pelin pariin. Selvä. Röpönen. Nyt lähdetään siis testaamaan tätä Project Play-taimia. Eli niin kuin sanoit tuossa äsken, että meidän pitäisi löytää joku servu, lähtee yhdessä pelaamaan tätä. Ja tässähän on siis mahdollista pelata itse niin kuin tuona tavallisena pelaajana tai sitten tuolla monsterina. Ja mä en tiedä, onko tässä kuinka monta monsterilla. Tässä on vain 3 luultavasti veikkaisi. Ainakin mä pääsin itse tuossa tutorialissa testaamaan Hakiwagita. Oli aika hauska. Se vähän glitchas, mä pääsin oikeastaan tutoriali läpi. Niin ajattelin, että lähdetään pelaamaan suoraan tätä peliä, joten odotetaan Röpö sieltä, mitä servua se löytää, niin lähdetään pelaamaan. Täällä on Battle Pass. Nice. Aika siis täyteläinen Battle Pass ei missään peleissä ole näin paljon sisältöä, pakko sanoa. Siis sanotaanko, että tää on ehkä tosi ylipanostettu Battle Pass mun mielestä. Tässä on niinku enemmän kuin ellää missään pelissä ikinä ollut noin paljon tavaraa. Ei edes Overwatchissa ole mitään ton vertaa. Päästäänkö me pelaa? Okei, Röpöne. Ootsä valmis? Pelataan ensimmäistä kertaa tätä kauhupeliä. Joo. Pientä lagia, joo. Indeed. No niin, Repö. Onko sulla mitään haju, mitä meidän pitää tehdä tässä hauskassa pelissä? Voittoo! Elikkä meidän pitäisi lähteä rakentamaan leluja ja päästä karkuun sitten tätä meidän hirviötä. Pana teetä. Tee näppäin. Kokeile painaa. Meidän pitää tehdä tehtäviä. Mommy's long leg. Mitä se sano? Äkki tee tehtäviä. Pitää kerää näitä juttuja. Joo, meidän pitää kerätä lelun osia, niin me päästään tästä sit eteenpäin. Saadaan rakennettua se ja sit sen jälkeen me mennään junaan. Nyt me saatiin kaikki täskin tehtyä. Sit kun tää Jonde on saanut ton tehtävän tehtyä, niin me päästään eteenpäin. Meidän pitää vaan nyt olla varuillaan, missä se mommy long leg on. Oh, mä menen tänne. Tää nyt onkin. Röpö. Niin. Mä kuulen sen hirviön. Aa, se on täällä mun luona! Onko? Röpönen! Juokse! Ai, mentele! Jaa! Tappoiko se sut? Kerro missä se on! Yläkerrosta. Ei, sä kuolit, Röpö! No! Viekö se sua sinne luolaan? Joo, vie. Ei, Röpönen! Ei. Mun on pakko mennä auttaa Röpöä. Onko se mennä auttaa Röpöä? Onko se Röpönen täällä?
Röpönen! Mä oon täällä yhdessä luolassa. Onko se hirviö siellä? En minä tiedä, kun mä oon täällä luolassa. Tai täällä lonkalosta. En mä tiedä, mitä siellä tapahtuu ylhäällä. Kota selviytyy. Se on niin kovalla noin musiikit. Okei. Okay. Toi tehtävä on tehty, tää on tehtävä tehty. Okei, meidän pitää mennä auttaa tuota kaveria. Tää sai tehty nyt tehtävän. Se otti nyt sen lelun osa. Koetaan mennä tästä näin. Oh my god, se hirviö tulee! Mä kuolin vissiin kokonaan. Näköjään. Mä kuulen, että se hirviö tulee sieltä. Mä voin tulla spekkaa äijää. Okei. Mä koetan mennä tota ton... ton kaverin kanssa. Vitsi, kun toi hyppii koko ajan niin kovaa tahtia. Oh my god, mä jännittää ihan törkeästi. Kuppi, juokse, mä näen kun sä menet sen. Juokse. Oh my god, mä pelattaa ihan sikana. Ei uskalla pelaa tätä hitsin peliä. Juokse. Se on jossain lähellä, Mä en kuule! Se tuli ihan portaan. Se on tossa. Tossa mä näen. Ei. Ei mulla näkynyt siellä putkis missään ketään, niin yhtäkkiä sieltä vaan hyppäsi joku mun. Se voi olla, tiiätsä, että mä en osaa äijälläkin sanoa... Äijälläkin on siellä kurkki siellä putkessa sun takana yksi. En tiedä, näet sä sitä, lagaaks tää nää servut niin pahasti. Joo, musta tuntuu, että tässä voi olla pieni... Hei, joku revas mun. Oi, joku pelasti sut. Joo, tässä pystyy siis, jos menee sen ventiluon, niin kaveri tuo pelastaa. Oi, mitä vitsiä! Mitä tää on? Mut just... Revattiin! Mun just revattiin! Come on, peli! Eli mut pistettiin taas tämmösen niinku... häkkiin niin sanotusti. Eli nää pienet... joku revas taas mut! Jee! Mulla on enää yksi helti, mä kuolen muuta kokonaan. Mitä? Miks tää... Ei, nää on varmaan mun katsoi, mä veikkaan, että tää tekee tän tahalteen! Äijää vaan trollataan. Musta tuntuu, koska jos sä näit, että toi yks nostaa. Yeah. Ja ne on niinku kavereit. Kato, ei vitsi! Mä en ikinä pelaa mun katsojien kanssa, Äijää jekutetaan. Ei! Älä! Ei, come on! Ihan oikeesti, mä en ikinä pelaa mun katsojien kanssa. Tää on vikaa kertaa. Ai. Heti mut nostettiin! Ei saakeli. Ne koittaa saa mut pois servulta. Ei tässä on mitään järkeä, Röpö. Anna tästä... Tää on just hauskaa kontenttia. Ei ole hauskaa kontenttia! Vitsi mä vihan! Oi. Come on. Mitä vitsiä mun pitää tehdä? Ei paskaa! Älä johtaa mua! Ei vitsi, mä vihan! Noniin, mä uhraudun. Annetaan olla. Tää oli eka ja vika kerta, mut siis mä mietin loogisesti, et... Noniin, mä delasin. Röpö enää ikinä hei katsojien peliin. Ai saakeli. Ai, hauska. Oli kyllä, ei kyllä enää ikinä. Ei, vaan jekutettiin. Mä en rakekuitta, moro. Eko ja viko kerta, että mä pelaan katsojen servus. Ei enää mennä Röpönen, ei enää.